Terve kaikille, täällä taas Aivotun höpöttelee näistä asioista ja mua pyydettiin kertomaan, että miten tehdään spray ilman taustoja. Ilman taustoja tarkoittaa varmaan, että siinä on tietty kuva siinä sprayssä. Ensinnäkin me tarvitaan siihen kuva ja sitten yksi ohjelma nimeltä GIMP. GIMPin saa tämmöiseltä sivulta kuin http://www.gimp.org. Tämän jälkeen me painetaan täältä Downloads ja valitaan GIMP for Windows, jos sulla on Windows-käyttöjärjestelmä. Jos sä jostain syystä haluat sen Linuxille, niin voit sä sen sille ladata, jos sä käytät Linuxia, mutta lataat vaan täältä sen GIMPin ja asentelet sen koneelle. Ja sitten kun sä oot asentanut sen GIMPin, niin avaat sen ja lisäät siihen sen kuvan, jonka sä oot siihen halunnut. Eli haluat ilman taustoja. Mulla on täällä tämmönen energiajuomakuva kaikkien tuntemasta S-Energy Drinkistä. Tää tekovaihe on semmonen, että aluksi muokataan tän kuvan kooksi, eli täältä valitaan canvas size, mikä meinaa, että tehdään tän kuvan niin kuin kooksi esimerkiksi 180-28, jolloin siitä tulee ton kokoinen, mutta mä käytän tässä 256/256. Noin. Jos sulla on kuva, jonka sä haluat pienentää, etkä vaan haluat tehdä tämmöstä, niin sit sä vaan täältä näet, että Scale Image ja vaihdat sen kooksi 128 tai 256. Tän jälkeen valitaan tausta pois, esimerkiksi Magic Wandella, ja poistetaan tausta näin. Meillä on tällainen taustaa, jonka jälkeen voimme poistaa ja voimme tallentaa tiedoston TGA-muodossa näin. Joo. Tallennetaan se ja poistetaan RLE Compression ja painetaan Save. Nyt se toimii. Voit etsiä kuvasi tuolta Steamin kansiosta ja tämän jälkeen asentaa sen. Jos sulla on kuva, mistä sä haluat poistaa tausta, niin se ei automaattisesti estää, niin täällä on tämmönen, että Transparency ja sitten, että Add Alpha Channel, tai joko, että niin, että lisäät sinne Alpha Channel. Siinä se oli tällä kertaa, että nyt tässä on tallennettu TGA muodossa ilman RLE-kompressiota, niin se on valmis.